Hei, kysymysten voima on suuri, mutta mitä asiakkaasi kiperä kysymys sinulle tarkoittaa? Kokemuksesta tiedän, että valmistaudumme aina hyvin asiakaskeskusteluun tai tapaamiseen. Hiomme oman tarjontamme esittämistä. Parhaat osaavat laittaa asiakasarvon tuottamisen jo etusijalle. Kerromme, miten ratkaisemme asiakkaamme tarpeet tai ongelmat. Silti voimme saada joukon kysymyksiä. Emmekö onnistuneetkaan valmistelussa? Mitä asiakas itse asiassa kysymyksillään kertoo? Niitä kannattaa kuunnella erityisen tarkkaan, sillä ne ovat melkein poikkeuksetta asiakkaan huolia. Joskus nämä huolet ovat myös taitavasti peiteltyjä. Ehkä asiakkaan tarve tai kilpailuasetelma onkin muuttumassa, tai asiakkaan oma potentiaali on jossain toisaalla. Näiden kysymysten avulla opimme eniten asiakkaistamme. Huolen takaa voimme löytää jopa asiakkaiden strategisia liiketoimintaoletuksia. Kuuntelemalla olemme taas valmiimpia seuraavaan asiakastapaamiseen.